Sinnepä nyt minä sen tikapuhen kanssa tankkasin. Pitää nyt äijä tuohon katsoa sitä laippahommua. No eli tuosta. No se on tästä on kuluna. Tuosta on särkin, tätä niin kuin kuluna. Pitäis kääntää tuo laippa nyt toisinpäin. No aika paljon tekivät, tai no paljon ja paljon, mutta tekivät silloin talavella. Multa lähti niin koivuja ja sitä ensi harvennusta siellä. Paksumpua puuta kuin mitä mulla oli. Niin tätä. No pitää vaan kääntää tuo laippa ylt ympäri. Löysällä on tuo ketjun kiristys. Onpas löysällä. Ihan melkein irti. Ketjun kirre. No minnekä ne jää jokin? Ei. Minnekä se jää? Jäin tuohon. Ootpa kohta lentänä ketjun pieltä. Ihan irti. One.
terotetun ketjun tähän sitten. Ja. No. Laskee tuo pikkuhiljaa. Tiukassa on se. Kyllä. Pitäis kyllä ottaa tuokin sitä irti. Merkelläkö se on tuomannut? Onko se miten pahasti? On se vähän. Näin se lähde, kun se pitäis ottaa vaan nuo irti. Hetkinen, ei se tarvitse kun tuon yhden ottaa. Tuohon. Siinäpä sitä on nyt tarpeen. Että jo auvasta. Niin tiukkaan mä nyt pelin. Ahvi. Tuossa alkaa se lähtee tuo etittämään kiristäjä tuosta. Vielä painuu tuonne nyt. Hyvä liian pörkeä. Niin se pitäis vaan tuo ottaa pois. Hetkinen. Sitä pystytään vielä vähän liikkiä. Tuossa on se epäkeskova tässä. Ja noilla pyssyy kiinni sitten tuo tuossa. Mä oon niin tiukkaan tullut laitettua, että se. Eikö se lähtee nyt muuten irti? Onne. Laitanpa se nyt sitä pois. Se lähti tämä epäkesko tästä pois ja nyt se lähtee, se on tuolla kiinni tämä nuuhin. Nyt päästä irrottamaan tätä. Tämä vaan käännetään tuolle toiselle puolelle. Tässä voi nuosuahan nyt auki. Mennäänkö ne? Se ainakin tuo yksi pitäisi olla auki. No panta vaan tähän ja muuta on vaihtoehto sinne. Tässä yrittää se avata. Siinä. Mä kääntää sitten vastaiselle puolelle. Vastaisen varaan. Kyllä tiukas. Toinen osakas tässä nämä talavalla tässä nämä vaihtuu. On panna ihan työtämätä. No voihan perhe. No. Nyt auki. Pitikö nämä kaikki irrottaa siitä vai riittikö se vaan? Minä taas pitää kaikki irrottaa siitä. Ah.
No puhisto jolla seipä. Toisikin. Ei varmasti noin pelkki. Liukka on kyllä. Se pitää sanoa kunniaksen. Liukka on kyllä tuokki aukasta. Tietää, että on aika semmoinen. Semmoisesta tulee mitään tietämätä. Aukikko nämä toiset puolet yhtä helppoa. Tuo taitaisi vähän avata. No. En auki minä. En. No. Auki nyt saatana. Se aukes tuo. Menehän nyt siihen. Mitäs sopii, kun muutkin sopii? Sinä! Voi jestän pujut. Tiukassa. Adapter. Entäs tämä? Tähän se on nyt turvonnaan ennen kaikessa vasarokka. Perkele. No menehän nyt siihen. En mene minä, kun nyt kun saat vasaran kättä. Satun. Oikeeta. En perkele, tiuk. No. Näitä ei tee ainakaan tarvita ottaa pois. Minkälainen se on se? Tuossa se, että lähtekö se tuo vain, että se lähtee sitten vetäisemmälle pois. Minkälainen lehti? Mä oon kyllä löysässä nämä. Löysässä hirressä. Tuossa on vielä jäkittää sinne. Kiinni. Ja kiittää nyt se. No ainakin irti. Lähtekö se tuo? Tämä on niin tiukassa perkele, että jokaisen millin kierrät. Saatellaan jatkovarenkaan. Joo, se nyt lähtee. Perkele! Elää mene minnekään. Ja nyt se vaan kiennetään tämä nää. Se mennään siihen. Kouhalle. Nuihin. No nikke. Nuhi. Joo. Niin oli se ihan tuossa asti se. Nuhi. Noin nikke. Joo. Nyt se. Niin se tuo määrittää tuo reikä sen. Niin eikä määritäkö, kun se mennään vaan tuosta läpi. Suikarit vain. Annapas nuhi. Niin on se ollut ihan tuossa, noin. Tuolla tavalla. Tuolla viisi, se on tuossa tuolla viisi. Onpas noista ensin kiinni. Nyt se kääntyi toisinpäin, tuosta vähän hijaisen tuota. No. Tämä on kummempi.
kouhalle. Se ylän puolelle tuo kulunut tuossa. Tämä on tiukkaan tämä. Yhtäkin perkele alas tiukka. Eihän helvetti nyt vielä. Saisi ihan uuden uon kiinni. Tietämätä vielä. Sitten. Ei edes tarvinnut kuin löysytte. Kyllä sen koko kellen pois sitä. Tarvinnut kuin vähän löysytte. Perkelette. Se pitääkin. Elikkä ei piäskyt tänne tehdä pessä. On panna kiinni ne muuten tänne kyppää kohta pessää tekemään. Elikkä ei tehty tänne pessä, nyt kuule polosen. Tuosta vähän hiasin hiasella sitä. Lakasin lakasukon. Eiköhän tätä nyt pitäisi hioa sitten. Niin nyt vähän tuota reunaa tuosta. Onko tätä? Ja osaan kuluttaa sitä vähän tuosta. Mä en tiedä, tarvittako takaisin vähän se jos tuosta. Ei paljon kyllä. Kulmakas jäi jo tuonne mennään. Se on meikki. Sillä se on vastuuta. Oikeeta peli. Se. En minä kyllä uskalla tätä enempää hiiä. Tää laittaa paikoilleen kahtoo sitten mitenkä se sinne pällä. Mun on ohuvat puut, mä näin jollain tavalla nyrhinä tuohon. Mä voin sinne paikoilleen. Kouhalle. Minäkin mä sen tuon.
tulloo tähän tämä epäkesko. Epäkesko tullut. Mikäs sinä nyt kaihertaa? Mitäs tuo? Jättä tänne alas, se saisi mutta no. Mihinkä kohti se tuu? Missähän le se reikä? Missähän kohti le se reikä? Siinäpä se on. Tuus. Asko sinä. Onko se tuu? Tuo se on. Ei se lähde. No miten paljon paskuu se? Mis paskuu? Se on ne männäkkäset. Männi. Näkkä. Ja paskammonen. Kyllä aina. Tuossa kyllä on se reikä. Voi vittu kun se käin paska. Se on semmoinen. Se on semmoista se vittu ja pasko. Hirveti pas. Ei se on tuo on se reikä. Tuo isompi. Sehän se on. Tuu. No. On niin täynnä pasko kuin molimassa on. Tää on oikeeta peli. Se. Enkä se siihen satu. Ei se satu mitenkään. Tuos. Lähetkö vetää? En taida lähteä kyllä. Vai lähenkö? Onpahan siinä ja siinä. Kehtoisinko lähteä vetää? Onpahan siinä ja siinä. Lähenkö vetämään? Enkö lähde vetämään? Siinäpä kysymys. Vejäänkö vai enkä lähde vetämään? Siinäpä kysymys. Ai saatana kynski perkele. Komero näyttää perreen. Ei voi olla tätä. Ei kun käyhän avaimia lisse muutama tuhat. Ei varmasti. Käyhän lisse avain. Lähtökö se vetää? Millä sen pitäis sinne? Minun käsittääkseni sinun pitäis kyllä lähteä sinne mielellä. Ihan lentosissa. Enkä tehty piekkä. En minä sitä. Vielä liian helppoa. Mitä tulla siitä on? Männä, mutta hittaasti.
tässä nyt tiputtua. No pian polokkakin on siinä. No nyt se on siinä ainakin. Nyt se on siinä ainakin. Kääntämälle 2-2 vai mikä? Ketun pano. Mutta nämä on noita terotettuja ketjuja. Pannaan nyt tämä siihen. Vähän roskapuuta, niin josko se nyt siinä. Se nyt siinä menisi. Roskapuulla, puskaroolla. No, lukkasen kulli on jo mennessä. Noin. Mennään. Kiristettä se siihen. Menehän siihen elämään siihen väliin, kun menet tuohon. Tuossa on se oikea kolo. Sillä lailla kuin häste. Kiristikö tämä tarpeeksi? Oletko nyt kiristy? Pitäisin kyllä tulla tuolta. Katsotaan. Kiristykö se? Kiristyskirri. No. Se on jo turvo. Turvon ajo perkele. Oikeita peli. Mikä sinne on karistu? Carrington. Mietäpä se. Tuolla ihan niin paljon kuin lähtö jo. Tuolla. Perkele! Minä vöklähän. Eikö se ei ole oikea avu. Pitäis olla jo 2-4. Mistä löy? 2-4 avu on kyllä hävinnyt, ei oo sun mit. Perkele. Tällästä ei saa. Perkele, ol paskapia, saatana. On mulukku mies, perkele. Perkele juokso, saatana rautta, kullipia, perkele. Saatana hullu, vitu paskahomma, perkele. Saatana mulukku, perkele. Suoraan juokso rauttaan, paskajätkä. On paskajätkä, perkele. Rauta kulli perkele. Mulukku mies saadaan. Pitäis tällä vette tiukkaan. No voihan persen reikä. Mitenköhän tämä nyt saa? No se just se avua mitä tarvittis, niin se on hävii. Pillun kanssa. Löytyhän se viime pelkki. Tuosta. Niin tuolla se jättää. Tiukka tuolla. Jättää niin tiukka kuin vaan suohan. Tuo aukastaan tuota. Ja tuolla me jättää se sitten tiukka. Eli... Niin tiukka kuin tuolla suoppi. Sitten tällä kiristetään tuo. No. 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 Enkin jengoja viime. Nyt pitäisi olla se.
koneen on. Pitää vielä kokkeilla mitenkin. Nää on aika tiukkan. Thank you.
sinä ei pellossa. Tämä voi perkele, kun ei pellossa. Tullaan kyllä kotelosta ulos, mutta ei pyöri. No se on kysyttävä, mikä nyt. Huollossa tullut jokki ja irti.